Vaivatonta, vastuullista ja kohtuuhintaista asumista, aitoja kohtaamisia ja turvallista arkea Pirkanmaan hyvinvointialueen työntekijöille. Tätä kaikkea me ollaan Kissantassu-kodeilla rakennettu jo 60 vuotta. Tassun jälkiä on jätetty vuosien saatossa ympäri Tamperetta ja nykyään meillä onkin koteja niin Kissanmaalla, Kalevassa, Linnainmaalla, Jankassa kuin Kaukajärvelläkin. Nokialla meillä on kohde Sarpatissa ja Hervantaan valmistuu uusia koteja loppuvuodesta. Asuntojen käyttöasteet ovat korkealla ja rakennamme lisää myös tulevaisuudessa. Meillä on asuntoja aina pienistä yksiöistä tilaviin 5 huoneen perheasuntoihin, joten etsitpä sitten kotia yksin, kaksin tai isolle perheelle, löydät varmasti sopivan. Ja sehän on selvää, että Kissantassulla eläinystävät ovat yhtä lailla perheenjäseniä ja aina tervetulleita. Remontoimme kohteita aktiivisesti asiakkaiden toiveita kuunnellen. 9 elämän tuomasta pitkästä iästämme huolimatta pyrimme menemään aina eteenpäin ja tämä näkyy myös kodeissamme. Monista taloista löytyy digitaaliset rapputaulut, näistä näet vaikka lähipysäkin aikataulut ja talon uusimmat tiedotteet. Vuokraukseen liittyvät asiat hakemuksesta lähtien näet ja hoidat kätevästi sähköisessä Kodia-järjestelmässämme. Rakennamme asuntoja, mutta ihmiset tekevät kodin. Yhteistyö ja yhteisöllisyys ovatkin olleet isossa roolissa Kissantassulla ihan alusta asti. Pihapiireistä löytyy esimerkiksi kesäkeittiöitä yhteiskäyttöön ja joissakin taloissa pääsee treenaamaan taloyhtiön kuntosalilla. Kissantassussa on mun mielestä erittäin hyvä asua. Ensinnäkin asunnot on ihan loistavassa kunnossa, ne pidetään kunnossa. Me pystytään asukkaina vaikuttamaan siihen, minkälainen meidän ympäristö on ja miten meidän asuntoja remontoidaan. Meidän toiveita on otettu huomioon. Erityisen kiitollinen on siitä, että Kissantassu kuuntelee asukkaita ja tarjoaa meille hyvät puitteet hyvään asumiseen. Kotien lisäksi rakennamme teoillamme myös luottamusta. Olemme helposti tavoitettavissa, jotta saat apua aina tarvittaessa. Tavoitteenamme on, että jokainen asiakas on tyytyväinen saamaansa palveluun ja kokee voivansa aidosti suositella meitä. Tule viettämään kissanpäiviä uuteen kotiin.